Noniin, nyt on Scarlet ja Violettajan Obsidian Flames-setti. Lähetään aukoon ja katsotaan, jos tulisi hyvä. Täällähän on vähintään se holo, jos se loppuu. Katsotaan, mitä tulee. Hieno. Pistäkää muuten kommentteihin, että jos te haluatte lisää näitä Pokemon-korttivideoita, niin voin tehdä teille. Siitä koodeja. Ja mä veikkaan, että täällä on... täällä on lehtienergia. Metal. Pistetään se nyt tuohon ekaksi. Sitten lähdetään aukoon ja katsotaan, jos tulisi jotain hyvää. Reversen Larvesta, toisaalta Reversen Toggenemaru ja viimeisenä Eiskuo EX! Kattokaa, ai että, nyt on hieno.